Onkohan se, että kuka selviää pisimpään? Ehkä. Mä voito. No niin, kun sä oot jo valmiiksi, Chompi. Tää video vaan alkaa. Minä leipää. Jussi, no nyt mä nukkumaan. Ei! Yes, yes! Ei! Jussi, onks sulla isiklassikkia muuten ollut? Ei oo. Yes, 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 kiitos Raikova, kiitos, yes! Ole hyvä. Mä tuun kirimään kuitenkin. Jussi jäi jälkeen, mä tiesin, että Raikova puhuttiin. Miten voi olla mahdollista, että Raikova tuli just samaan aikaan, kun me mentiin siitä niin silleen, niin miten voi olla mahdollista? Se oli sovittu juttu, että siihen tulee just niin sopivasti. Se oli käsikirjoitettu juttu. Käsikirjoituksen. Ohjaaja käski, että piti ajaa Jussin päälle. Täällä on joku läskimies ajaa jotenkin autoa täällä. Turraikoa tänne, katta tulitusta. Ilotulitusta. Juu, mä näen tästäkin aika kiva. Autoja tulee! Autoja... Tulee ja menee. Tulee ja menee. Jos laita sprinters, niin ihan kuvikseen. Nyt lentää auto aivan helvetin. Vittu, mä oon melkein täällä veessä, täällä on! Joo, ja yksi auto tuli mun viereen jo, ja mä oon ihan veen. Täällä räjähtää kivasti autoja, juu. Mä oon veen pinnalla, mä tulin Jussi sinne sillalle. Ammun vaan niitä autoja, mä tulin sinne sillalle. Tuolta ammutaan sillalta, Jussi ampuu sillalta nuo autot. Ai saatana, tuli auto pää! Tuli auto suoraan pää. Mistä noita autoja tulee oikein? Jussi ampuu niitä tuolta. Alienaseellako vai? Ei kuulla. Se... Rikilantella. Rikilanten boostilla ampuu. Joo. Raikuva tuu tänne. Tänne. Raikuva. Oi suutunutta. Mitsi älä typa. Mene sinne. Jos